On No kyllä. niin, mutta tikkataulu on täällä ja... Tikkataulu on se hetkonen, tikat oli täällä. Nyt mun on pakko tehdä tehty. Voisitko sä varmistaa, että toi on sopivan terävä? On sopivan terävä. Hyvä. Sitten me hoidetaan nämä desinfiointiasiat. Nuon tikat on puhtaat. Jartti, tiedätkö? Kannattaa vähän väistää. Mene vähän tonne. Joo, näin päin on kato parempi, niin jos menee ohitte, niin äänimies on uhrattavissa, mutta ei kukaan yleisöstä. No niin, sitten mä tarvitsen teidän apua vähän tähän, että mun tikka lentää hyvin. Eli lasketaan 3 alaspäin. 3! 2, 1. Hei, hei! Mennäänkö sä oikeasti heittää niitä tikkoja? No joo. Miksen mukaan? Meillä on siis aina ollut Duuseneissa se periaate, että turvallisuus ensin. Ihan hirveä luotto meikän taitoihin. No niin, sitten mennään. Aika kaukaa heitä. Jännä nähdä osunko. Oikein itsekin jännittää. Mut sitten mennään. 3! 2, 1. Oh, tauluun. Hyvä alku. Sitten menee toinen tikka. 3! Oi. No vielä lasketaan pisteille. Viimeinen tikka lähtee. 3! Oi! Hyvä. 10! Annetaan HP:lle aplodit. Hyvät naiset ja herrat, siis